Niin, käyks tää nyt? Terveisiä kuulkaa sinne Karkkilaan. Hendersonin pappa tässä vaan terve. 10 vuotta sitten kuulkaa nähtiin siellä seurakunnan Pienojallaan meidän leirirannas, mutta mä olenkin siirtynyt vähän parempien metallien perään tänne kuulkaa Lappiin. Tuossa se Ivalojoki kuulkaa menee ja kultaa riittää. Eihän katko siellä Pienojallaan hyvä, jos Kantolan Laurin nuppineuloi tai kuka se toinen seuraava oli, Kortteen Juhanin hakaneuloi löytyy vetoketjui, mutta täällä kuulkaa sitä piisaa kultaa. Tiellä taitaa kohta kuulkaa alkaa mehukestit ja Marie piparei julkuukaa. Mä näytän vähän tossa se ristikulle täälläkin taustalla menee, mutta mä taidan lähteä tässä kuule sit vähän napsua ottaa tonne vähän keltaiseen majataloon. Terve vaan.